Moi, se on Pakarisen Hanna täällä. Silloin kun sä oot Saariselällä, niin silloin sinun pitää kuunnella Radio Inaria. Ulkoministeri Erkki Tuomioja. Kuka Hella Vuolijoki oikeastaan oli? Tietysti hyvinkin monipuolinen henkilö. Hänet varmasti tänä päivänä muistetaan ennen kaikkea näytelmäkirjailijana, koska hänen näytelmiään esitetään jatkuvasti. Parhaillaankin varmasti ainakin puolitusinaa teattereita eri puolilla Suomea jotain näytelmää on esittämässä. Mutta sen lisäksi hän oli paljon muutakin. Hän oli myöskin hyvin poliittinen henkilö. Hänellä oli halu vaikuttaa ja hän on myöskin kiistanalainen henkilö, koska hänen politiikkansa johti sitten myöskin siihen, että sodan aikana hän sai tuomion maanpetoksesta oltuaan oman käsityksensä mukaan rauhanrakentamistarkoituksessa yhteydessä viholliseen. Lisäksi hän nyt tietysti oli myöskin hyvin menestyvä liikennainen. Hän loi ensimmäisenä omalaisena naisena miljoona omaisuuden, jonka sitten myöskin menetti 30-luvun pulakauden alkaessa sahateollisuuden konkurssin tullessa. Mutta hän myöskin johtajan ominaisuutensa tulivat käyttöön sitten sodan jälkeen Yleisradion pääjohtajana. Mitkä ovat hänen tunnetuimmat teoksensa? Niskavuori-sarja ehdottomasti ja ehkä yksittäinen muu näytelmä on Juurakon Hulta ja kaikkihan ovat tuttuja myöskin elokuvaversioina ja näitä elokuviakin esitetään jatkuvasti. Sitten tietysti hän on myöskin kirjoittanut 5-osaiset muistelmansa, jotka niistäkin on otettu koko ajan uusia painoksia. Mitä voidaan sanoa hänen sotakokemuksistaan? Hän inhosi sotaa. Sen voi sanoa sikäli, että hän pysyttäytyi miehensä kanssa vuonna 18 sisällissodasta täysin erillään, piti sitä suurena onnettomuutena ja pyrki sitten 30-luvulla käyttämään omia kontaktejaan pitääkseen Suomen ja synnyinmaansa Viron sodan ulkopuolella. Siinä kuitenkaan onnistumatta, mutta hänellä oli sitten myöskin oma roolin liekymmentä talvisodan rauhan aikaansaamisessa. Hän kontakteillaan pystyi avaamaan neuvotteluyhteyden Neuvostoliittoon. Ulkoministeri Erkki Tuomioja. Millainen oli Hella Vuolijoen poliittinen ura? Hän oli aktiivinen oikeastaan ylioppilana. Hän liittyi ylioppilaiden sosiaalidemokraattiseen yhdistykseen ja oli vanhassa sosiaalidemokraattisessa puolueessa. Sen jälkeen hän ei koskaan liittynyt mihinkään puolueeseen, mutta oli sitten sodan jälkeen kauden SKDL:n kansanedustajana, mutta kommunistiseen puolueeseen hän ei liittynyt, vaikka selvästikin toki sitä aatesuuntaa sympatisoi. Mutta ei voi ehkä ihan yksiselitteisesti leivata, koska hänen ystäväpiirinsä oli hyvin laaja-alaista myös yhteiskunnallisista näkemyksiltään ja sellainen henkilö, jolla oli erittäin suuri merkitys. Hänellä oli hänen ensimmäinen mies hänen elämänsä, joka oli Jaan Tönnisson, Viron kansallisen liikkeen johtaja, johon hän jo koulutyttönä Tartossa tutustui ja jonka kanssa hän sitten aina Tönnissonin kuolemaan saakka oli jatkuvasti yhteydessä ja jota hän suuresti kunnioitti ja josta hän kirjoitti erittäin lämpimästi muistelmissaan. Mitä sanoisitte tästä Hella Vuolijoista tehtystä elokuvasta? On tietysti aika mahdoton tehtävä Hella Vuolijoen elämää yhteen lyhyen elokuvaan mahduttaa, että se joutuu sitten ohjaaja ja käsikirjoituksen tekijä valikoimaan jonkin näkökulman ja sitten toteuttamaan sitä elokuvan keinoin. Toinen asia on, että saako siitä sitten juuri ihan oikeata Hella Vuolijokea esiin edes siitä ajanjaksolta, mutta yritys on tietysti kunnioittava ja herättänyt kyllä paljon kiinnostusta. Miten tätä vuosipäivää nyt juhlitaan? Omalta osaltani olen parhaillaan Taakeperässä, eli hänen synnyinseudullaan Etelä-Virossa ja täällä on tänä iltana paikallisten voimien tekemään ja esittämään Hella Vuolijoen nuoruutta käsittelevän näytelmän ensi-ilta, jota olen menossa katsomaan. Ulkoministeri Erkki Tuomioja, mistä itse haluatte muistaa Hella Vuolijoen? Mulla ei nyt ole varsinaista, olin aika pieni vielä kun hän kuoli, ettei mulla ole tällaista mitään erityisen henkilökohtaista suhdetta häneen. Muistan toki tietysti hänet henkilönä ja vielä enemmän ehkä sitten hänen Jokelan tilansa, jossa olen lapsuudessa ollut pidempiäkin aikoja. Mutta mä olen joutunut hänen tutustumaan tutkijana, poliittisen historian tutkijana ylipäätään ja siltä pohjalta tehnyt hänestä elämäkertakirjan. Mikä Hella Vuolijoen merkitys on meille suomalaisille? Kyllä se on hänen näytelmiensä kautta. Siis niissä on jotain sellaista, joka edelleenkin puhuttelee tulevia nuorempiakin sukupolvia. Se on aika hämmästyttävää, että on hyvin vähän muita näytelmiä, jotka näin vuosikymmenten takana ovat säilyttäneet elinvoimansa. Kun olen itse katsonut niitä aika monta kertaa, niin olen myöskin hämmästynyt sitä, että uuden polven ohjaajat löytävät niistä kuitenkin edelleen koko ajan uusia näkökulmia.